Valmistalossa on aina hyvin turvallinen budjetti, koska valinnat tehdään hyvissä ajoin ennen talon tuloa, niin näin ollen asiakas tietää ihan tarkalleen, mikä se lasku tulee talosta olemaan. No, Elsbytalon hankinta on aika nopea prosessi, etenkin siinä vaiheessa, kun päästään tuotantoon käsiksi. Kun talon pystytyksen aika on, niin pystytys alkaa aina aamu 7 ja iltapäivään mennessä talo on jo säältä suojassa. Eli todella turvallinen vaihtoehto hankkia uusi koti. Elsbytalolla on kokonaisvastuu siitä talotoimituksesta, koska Elsbytalo rakentaa myös perustukset, huolehtii talon kuljetuksesta tontille ja itse talon asentamisesta. Asiakkaan ei tarvitse siihen valita erikseen tai etsiä erikseen työmiehiä. Elsbytalolla ei ole ennakkomaksuja ja ensimmäisen kerran kun talotehtaalle päin asiakkaan rahaa liikkuu, niin talolla on jo korkea vakuusarvo, jota monet pankit arvostavat tärkeänä tekijänä. Ensimmäinen maksuerä asiakkaalla on vasta siinä vaiheessa, kun talossa tehdään jo sisustustöitä, eli ollaan asentamassa pikkuhiljaa laminaattia ja tapetteja seinään.